Tervetuloa Kuuteven pariin. Mun nimi on Tuukka, tää on 60-luvun Mikki ja tuossa kameran takana jälleen tuttu Mikko. Me ollaan täällä Oulun hip-hop-festivaaleilla, teatrialla ja seuraavaksi lähdetään katsoa mitä Petri Nygård tuumaa. Tervetuloa. Petri Nygård, moi! Moikka, moi! Jäpä tulikin tuossa vähän aikaa sitten vastaan, ja sulla bussin eessä tuntuu olevan. Mäkin jopa toimin järkkärinä ja turvallisuuspäällikkönä siellä. Sulla on niinku hyvä suksee päällä. Miten sä oot kokenut sen? Sä oot kuitenkin onko tää toinen kerta, eikö sä oo kuitenkin, kun sä vähän niinku toisella aallolla tuut? Sulla oli tossa, olisiko 10 vuotta sitten ensimmäinen aalto? Niin miten se koettaa sukseen nyt toisella kertaa? Toisella kertaa yleensäkin, niin mikään tuleminen kahteen kertaanhan on niin kuin ihan överi mun mielestä. Että jos mulle annettiin jo palakakkua 10 vuotta sitten ja sitten mä itse sen kuoletin ja lopetin ja näin ja näin ja näin. Ja sitten ajattelin, että no eihän ketään nyt enää kiinnosta 10 vuoden jälkeen. Ja sitten nyt ollaan tässä ja ollaan saavutettu sitä, mitä ollaan nyt saavutettu, niin onhan tämä nyt ihan vitun huikeeta. Siis sillä tavalla, että mä en niinku itsekään ymmärrä tätä. Olen kyllä niinku nöyrästi ihan vitun kiitollinen ja onnellinen tästä toisesta tulemisesta. Mistä se lähti, että sä päätit toisen kerran tulla? Oliko se jotenkin niinku... Oliko sulla niinku itsellä ollut semmoinen, että tekisi mieli vielä heittää läskiksi ja överiksi vai tuliko se pyyntö jostain muualta? Ei, siis eikä se nyt ollut mitenkään semmoinen mikään tietoinen päätös siis sinänsä, että se, että jos ei ihmiset kuule musta 10 vuoteen tai Nygårdista kuule, niin ei se tarkoita, että mä en olisi ikinä tehnyt niitä biisejä, eli koko 10 vuoden aikana, mitä mä olin poies, niin mä nyt tein kuitenkin, mä tein Nuera ja Travis Bickle-projektia ja tein samalla Nygårdi-biisejäkin koko ajan, kun mä oon tämmönen musiikkiharrastelija, niin mä teen joka tapauksessa, että oli sitten niinku sukseita tai ei, niin että koko ajan mä niitä tein, mutta sitten kun mä en ole myöskään semmonen pöytälaatikko-tekijä sillain, että mä en halua vaan tehdä johonkin pöytälaatikkoon ja sitten nämä mä julkaisen, vaan mä oon enemmänkin semmoinen, että kaiken mitä mä teen, niin ne on mun omasta mielestä niin hyvää, että mä haluan jakaa sen aina kaikki. Mulla oli niitä biisejä jo valmiina ja tavallaan mä niinku luulin, että ketään ei kiinnosta, mutta sitten kun mä tein Nygårdi-blogia tein silloin, niin sitten ajattelin, että mä nyt pistän vaikka sinne niitä, että jos se nyt on se kanava, että siellä nyt on ne ihmiset, jotka nyt ehkä haluaa kuulla niitä, niin mä ajattelin, että laitetaan nyt vittu jollekin ne sinne. Ja lähinnä nyt ajattelin, että ketään ei kiinnosta kylläkin, että laitetaan ne nyt sinne vaan. Joo. Mutta että sehän nyt meni kuitenkin niin, että siitä kun yhtäkään biisiä nyt ollut vielä edes julkaissut, vaan se tietoisuus siitä, että on biisejä ja on julkaisemassa uusia biisejä, niin siinä alkoi noi numerot laulaan sinne mun blogiin siihen tahtiin, että sitten se oli vähän niin kuin tyhmää jo olla tekemättä mitään levyä. Promotitko sä jollain tavalla sitä vai tuliko se puhtaasti sitten sieltä blogin kautta vai miten sä koit sen sitten, niin kuin, tarvitsetko sun tehdä sille mitään vai syntyykö se ilmiö vaan itsestään? Mä en oo, ei mitään promootioa eikä mitään, vaan internet on ollut aina mulle se kanava ja sehän on edelleenkin, koska näköjään tuolla noi radiokanavat ei pysty soittamaan ehkä kirosanoilla varustettuja biisejä tai sitten jotkut TV-kanavat, jotka nyt ehkä vois näyttää jotain musavideoita, niin ne ei halua nyt sitten näyttää semmoista videoa, mitä nyt on katsottu YouTubessa 6 miljoonaa kertaa, niin että ainoa kanava periaatteessa mulle on internetti ja mä oon ihan fine sen kanssa ja se on se, mistä se on aina alun perin jo lähtenyt ja se on se, mikä se on edelleen ja se on nyt 2 kertaa lähtenyt siitä, eli en mä niin kuin tällä toisellakaan kerralla tehnyt minkäännäköistä promootioa, että se oli vaan niin kuin
se oli tommonen niinku internetin ihana viidakkorumpu, mikä lähti sitten rummuttaan siitä, että jaa, että Nygårdilla on uusia biisejä ja kohta niitä tulee tänne sen blogiin. Onko sellaista semmoista negatiivisuutta värissy ilmassa silloin tämän toisen tulemisen alussa, tai mä tiedän, tuleeko sulta kuunneltua sellaisia ollenkaan, vai miten sä koet nää? No kyllähän mähän on, kuten ei kaikki muut artistit ehkä, niin mähän on internetissä koko ajan, ja mä itse kirjoitan mun omalle Facebook-saitille kautta Irkki-saitille kautta Twitter-saitille itse. Minä kirjoitan sinne henkilökohtaisesti, ei mikään vitun kisun tiimi. Tai mitä niitä nyt on muillakin artisteilla, mitkä on mun mielestä ihan vitun naurettavaa sillain, että siellä on joku tiimi, joka kirjoittaa kuvalla, artistin kuvalla jotain paskaa sinne, niin että totta kai mä luen kommentteja ja kaikkea, mutta sitten, että kun se on myös, kun se on internetissä, niin totta kai sun pitää ottaa se semmoisella tietyllä suodattimella itsekin, että ja niitä nyt sillä lailla lueta, että ei vittu, niin kuin ranteet auki tyylilläkään, mutta että en mä niin kuin, periaatteessa mä niin kuin itse ajattelen sillä lailla, että mun ei tarvi kenellekään mitään niin kuin todistella, eikä mun tarvi kenellekään mitään päteä, että siinä mielessä mun ei tarvi niin kuin välittää mistään mitään, ja sitten mä niin kuin koen muutenkin olevani täysin omassa luokassa sillain, että mua ei oikein voi niin kuin verrata mihinkään musiikkia vai taidetta tai vittu TV:tä tai ihan mitä tahansa taidetta tehdään. Kyllä, minä teen taidetta. Niin se, että jos ei siitä tule mitään reaktioa, niin mitä vittua mä sitten teen täällä? Saatko sä kävellä rauhassa kadulla? Saan, koska ei yleensä niin missään muussa kaupungissa about kuin Tampereella, missä mä nyt asun, niin ihmiset tunnistaa. Ja ne tunnistaa sen myös sen takia, että kun mä oon asunut siellä koko vitu melkein ikäni, niin ja ne tietää mut jo about 3-4 muustakin asiasta Nygårdin ulkopuolella, niin siellä mua tunnistetaan, mutta kyllä mä nyt saan aika rauhassa, kun ei suomalaiset ei ole semmosia, että ne tulis mitenkään tietenkään päin naamaa mitään sanoon, että lähinnähän se on semmoista, että tuijotetaan, kuiskitaan ja sitten kun ollaan sen turvallisen 20 metrin päässä, niin sitten huudetaan joku "Se on Petri!" tai joku muu huippu. Hitriime, ota omenamehua siitä vaan rauhassa. Mites tätä keikkakesä? Sä oot tulossa meille Kuustokkiin ja me otetaan teikäläiset kyllä avosylin vastaan. Siellä katsojat ihan fiiliksissä jo. Minkälaisia muistoja sulla on Kuustokista? Lähteekö jotain? Siis mä oon aina sanonut sitä, että pohjoisessa on upeeta ollut ja me ollaan aina oltu vitun tyytyväisiä, siis kaikki minä ja minun kaverini täällä pohjoisessa. Tää menee jopa niin kun vuosia taaksepäin, mutta että nyt se oli vaan niin kun ilo huomata nyt, kun tuossa ollaan käyty pohjoisessa yleensä Oulua, Rovaniemeä, Kuustokkia aikaisemminkin ja näin, niin se, että tämä ei ole muuttunut mihinkään, tämä upea pohjoisen leppous, mikä täällä on. Meillä on tulossa Kuustokkiin iso määrä sunkin faneja ja ole hyvä, kuule, mikki on sun, mä annan sulle käteen ihan tämän kaiken lisäksi vielä, niin saat tähän meidän tyylikkäisen 60-luvun mikkiin kertoa, että mitä on luvassa. Meillä oli kivaa viime vuonna. Toissa vuonna, en muista koska oli, me oltiin siellä. Me muistetaan, ketkä oltiin siellä. Ihan sama, tulkaa te uudestaan ja sitten kaikki te uudet, luottakaa muhun. Meillä oli kivaa, vapaudutaan. Tulkaa, nähdään siellä. Joo. Hei, thanks man. Kiitos. Yes.